ihan osuuskaupan auki. Missä? Eikö? Ja tässä. Sittenkin tullamme kaapit. No niin, siellähän se on. Ne on sittenkin saanut vara-auto. Mennään sielepiin alas niitä. Mitäs sä sanoit siitä osuuskaupasta? No, sieltähän auto löytyy. Sopiikos, veli hyvä, että mä luen tästä sulle vielä muutaman semmosen mieleenpainuvan sanan. Kouran isäntä lukee vaan. No, paljon olet niin, henkeä. Vaikka, niin, niemihän te kyllä ootte. Niin. Sitä tuppaa niinku sotkeentuu noin nimet. Kun sitä teidänkin talossa, hän on aina sanottu kouraksi. Niin, kouranneva se on. Ei, joku kouranneva. Eikö sokki? Älä nyt sotke. Kyllä se maharekisterissä on kouppura. Niin, no sehän nyt on pikkuseikka, hyvät ystävät. Noin vaarivainaa sanotaan. Ja se Huuko oli kans kouppura. Ei, vaarivainaan nimi oli kirkonkirjoissa koura. Tilan mukaan. Häh? Niin. Kouran tilastahan sille se torppa lohkastiin ja sanoi sitten, kun ne maat oli niin märkiä, niin tää vaarivainaa, niin rauha hänen sielulleen. Niin vaarivainaa tällaisen torpan nimeksi Kouranneva. Ja sitten kirkon kirjoihinkin muutettiin torpan nimeksi ja sukunimeksi Kouranneva. Ei kun Kopran. Ja älä nyt kinaa, hyvää mies, kai nyt Niemisen paremmin tietää. No ei näy tietävä. Ja kuule, mistä hemmetin vaarivainaasta sä nyt oikein puhut? Ei sun vaaris ollut Kopranneva isäntä, vaan Niemen Kallu sun isäs oli. No mutta kyllähän toi nyt tietää. Mitäs sä? No sitä vaan, että älä rupee sukuloimaan Kopranevan nimiä itselles. Kun sun taatas oli Niemi ja sun isäs oli Niemi. Ja samoja nimiä sä ittekin vielä oot. Vaikka naimiskaupalla sen Kopranevan talon saitkin. Niin herra antaa ja herra ottaa. Kiitetty olkoon herran nimi. No ei kai se nyt mikään syntiö, jos herra antaa taloja mammonaa. Vaan muistaa vaan sinäkin leiviskät. Sille annetaan, joka osaa leiviskänsä hoitaa. Tiedä herrasta, mutta noista herroista kyllä. Sille annetaan. Veljeni, älä rienaa. Vaat tulen sinäkin vaan huomenehtoilla kokoukseen, niin rukkoillaan vähän sunkin sieluspuolesta. Saat nähdä meinaan, että se sunkin sielus niin on. Sunia se on koules nyt, Niemi. Kerran mä rukoilin oikein tosissani. Se oli ihantalassa, kun ranuja tuli niin maan perkeleesti. Mä rukoilin silloin, että joo, reikiä tuli roppaan sirpaleista. Vieressä kaveri huusi Jeesusta, mutta taisi olla niin kova ranujen pauke, ettei se ääni taivaisiin kuulunut. Pään leikkas kuule se Niemi, pään leikkas iso sirpale ihan irti poikki.
Niin meni siitäkin, hyvä mies. Koro, uskonut ja isänmaan puolesta. Ja meni kans sun kauppranne vaan talouspuolesta. Älä sinä nyt Niemen isältä siitä syyttele. Mä syyttelen, mutta sanopahan vaan, että oli siihen aikaan Koprannevalla melko raavas isäntä ja pari poikaakin. Just parassa iässä tappelee, mutta joutukos ne etulinjaa, hä? Kadin kontit. Sotapoliisissa ne oli koko ajan. Ei ne etulinjaa joutuneet. Päivä. No terve. Päivä. Mitä se naapuri messua täällä niin, että pihalle asti kuuluu? Antti on taas oikein elementissä. Mm. Ai Nieminisähän tää on täällä vielä. Joo. Meillä jo tervehdittiin. No et sä nyt sitten menekään kaupunkiin? En mä mennyt. Katos kun Eeva soitti. Eeva tulee ensi viikolla käymään ja se tuo... Tuleeks? Joo. Joo, sisään puolelle vaan. Kiitos vaan. Täällä on vieraita. Kalajoki. Rintamäki, päivä. Kalajoki. Terve. Joo, päivää. Niemi. Kalajoki. Niin vieras tekee hyviä istuu. Mm. Niin, noin. Kai minäkin tästä sitten vaan lähtien sano. Niin, tervetuloa sitten huomenna tuolla kokoukseen. Niin noin, jos ei noille isännille sovi, niin kai nämä naiset kumminkin saa niin kuin tulla. Kyllä me tullaan. Niin. Ainakin Leena ja mä. Niin, en kai minä lähetä. Taikka saa nähdä nyt. Mutta ei nyt lähde vielä. Mä pistän pannun tulelle. Tän Niemen isäntä vartoo nyt vähän, kun on justiin leivottua pullaakin, että ei lähde nyt. Jaa, jasso. No, niin onhan ne jo tullut ne melkein kaikki paikat jo kierreltyä. Niin. Siinä ne käsketyt paitti on siinä nyt kotomatkalla pari paikkaa vielä kyllä noin. No, jos mä nyt sitten sano, jääneihän sitä nyt sovi kieltääkään, kun noin korreasti käsketään. Niin, istuu nyt vaan kaikessa rauhassa. Anna sä mulle se parsimuksis, kyllä mä sitä jatkan. Älä ja tämmöstä no, lumpua anna nyt. Vaan, kyllä minä jatkan voi teitä, sä kahvita vaan. No jo, on tuppu loitu. Tarkkaan toi Antti sukkansa pitää. On se olla mun sukkani. No älä nyt leikistä sukkani. Samanlaisiahan on meidän Veikonkin sukat. Se on nykyään semmoista, kun ei saa oikein kunnon villalankaa. Ne. Tuppaa olemaan semmoista lumppulankaa, no niin, mistä kutoo. Niin. No semmoistahan se on. Vaikka kyllä meidän Antila on sillä uusiakin sukkia. Mutta kun se tahtoo noita pitää, niin mikä sillä? Aha, meidän Veikollakin. Joo, semmoista se on, niin. Joo. No meinaatkos taas hevosen hankkia, kun oot ruvennut valjaita korjailemaan? En nyt. No tiedä häntä vaikka hankkisinkin. Mm, se nousee vielä arvoonsa, sano. Meinaan toi hevonen. Kyllä, kyllä. Jos vaan maailma tästä muuttuu. Ja takuulla nousee. Mutta meillä ei nouse. Tuon piti taas rajata tuohon noin mänttiinsä ja vihkeensä. Tuommoista sotkua se tekee. No. Päivän vittu. Kyllä se hyvä on, että pidetään vehkeet ja pelit kunnossa, sano, kun ei sitä koskaan tiedä, kullonkaan kutakin tarvitaan. Niin, meidän Antin hevoshommat ne on tehty. Korjaisit nyt noin pois tosta. No enkä ja korjaa. Raita on. Enkä korjaa. Jos en mä tarvitse, niin joku muu voi tarvita. Bensan hinnat on noussut. Kohta kai se loppuukin. Mitäs teet säkin, Kale, sitten raktorilla sä? No tokko se nyt niin kireille sentään mennee ja niin ja siksi toiseen niin Kourannevalla on nyt kasvamassa 3 varsaakin, että... Kato. Mitä sanoo? Ne onkin semmosia eteensä kattovia nää hurskaat. Älä piruille. Mitä? Rehellisestihän toi Kale aina on uskonsa tunnustanut. Kyllähän sua nyt hurskaaks vielä saa sanomaan. Niin, kyllä minä uskoni tunnustan ja olen aina tunnustanut vilpittömästi, mutta... Mutta vaikka minä toivon olevani, niin en kai minä sentään ole tuohon hurskaan nimeen oikeutettu. Älkää te nälvikö Niemen isäntää. Ei sunkaan nyt uskonsa tunnustaminen mikään häpeä ole. Otta sitten esimerkkiä tekin mokomat. Oli miten paljon, mutta mun päätäni ei käänne. Joo, se uskotaan kyllä vähemmällä. Tää? Sanon vaan, että sen uskon kyllä, että sun pää se ei käänne. Kyllä te sitten jaksatte kinata. Antakaa se olla. Kalajoki. Niin, että
Niin, että Kalajokihan se teidän nimi oli? On. Jouni Kalajoki. Niin semmoinen jokihan sehän on oikein olemassa. On Pohjanmaalla on, mutta ei tää mun nimeni se joen mukaan kyllä tullut. Niin Antti, tällä on tällä herralla, niin sillä olisi sulle asiaa. Joo, se tuli meille kyselee sua ja me lähdettiin sitten neuvoon, kun se on ihan vieras täällä. Joo. Niin ei oo enää viljelyksiä, eikä karjaa. Niin, meinaa vaan, ettei mulle tarvitse kaupata mitään. Ei, en mä mitään tullut kauppaamaankaan. Jaa, ei. Mä vaan ajattelin. Niin meinaa, että jos vaikka leikkuupuimurista olisi ollut kyse, niin ehkä toi Kopranneva isäntä semmoisen ostaskin. Ne kun herrat pyrkii nyt suurentelemaan niitä tilakokoja ja haalimaan kaikki pikkutilat itselleen. No, ei se nyt ihan tollaan kannu sentään sano. Niin ja noin, ei meillä nyt mitään puimuria tarvita. Kun mä menneen suveksi juuri hankin ihan uuden. Oho, eikä ollut entinenkään 3 vuotta vanhempi. No sait sä taas hyvät vähennykset verotuksessa. Kai sä sait hyvän hinnan siitä entisestä, että ees omille pääsit. No sano, Suomessa tehdään toi verotuslain mukaan. Se on eduskunta, joka säätää ja... Joo, eduskuntahan se säätää. Mutta pitäjän verolautakunta määrää. Kyllä se on vaan mainio, kun siellä lautakunnassa istuu vaan niitä semmosia ökytalojen isäntiä. No kunnanvaltuustohan se on, joka... No valtuusto, niin, mutta... Sanoppas, onko siellä yhtään semmoista esimerkiksi alle 10 hehtaarin tilaa edustajaa siellä verolautakunnassa? Sähän kauhean olet. Sähän käyt niinku mikäkin niemen kimppuun. Kyllä sen kaikki tietää, että Niemi on läpitte rehellinen ja kaikkeen hyvää tarkoittava ihminen. Häpeisi vähän. Ei ne sosialistikkaan mitään köyhän asiaa kyllä aja. Ei edes kunnanvaltuustossa. Oho. No köyhää kansaa potkitaan päähän, oli ne sitten suurviljelijät tai sosialisoijat. Eikä ajat parane ennen kuin rosvot pannaan kävällä lautaan. No verot sen kun nousee rehelliselle yrittäjälle. Ja onko rintamamies eläkekään saatu kuntoon ja hevon paskat sanoo? Sais riittää nyt. Toi politiikka. Meillä on vieraita. Eikä edes asiaa kysytä. Siinä vaan haukutaan keskenään. Helmi, pistä sehän nuoremmaksi kuppia pöytään ja katso lähdetään pannua. Mä hyppään kellarissa. Voi kun mun tarvitsis tulla, kun mulla olisi sulle vähän puhuttavaa. Niin. Ja takka. Kyllähän me vaan, kyllä me se keritään. Joo, me vaan. Ei se toi Helmi malta lähtee nyt kun tuli vieraita kylään. Kato kun käy, niin arvo, niin täytyy kuunnella mitä oikein puhutaan. Sä nyt ihan kauhea olet. Mä näin nyt kaikkia hypytä. Onks se vieras jotain semmosia puoluemiehiä vai? En oo politiikkamiehiä. Jaa. Politiikasta ymmärrän oikeastaan paljon mitään, mutta... Tälle rintamäen isännelle mulla olisi asiaa. Ihan 2 keskeistä. Jaa. Oikein 2 keskeistä? Juu. Kyllähän se vähän niin olisi, että... Jaa. Sopiiko? No, mitäs se... Nimeni mä en pane mihinkään paperiin. Ei ole semmosesta nyt kyse. Olisi ihan 2 keskeistä asiaa. Jaa. No. Mennään sitten tonne kammarin puolelle, että saadaan rauhassa jutella. No mihinkä se Leena meni? Viipahti kellarissa, mutta kyllä mä tän kahden homman hoitelen. No niin. Sen puolesta mennä voit. No mennään 2 keskeistä kertaa. Niin. Ei nuo olla mikään leikkuupuimurikauppias tuo. Ei, kyllä se jotain muuta. Jos olisi tommonen valokuva-agentti. Semmoinen se kyllä voi olla. Niin. Meinaan olisi mukava tilata semmonen värisuurennus siitä Eeva ja Arne vihtikuvasta. No niin, jää niitä suurentelee rupeaa. Niistä tiedä miten ne on. Mitään saako rahojaan koskaan takaisin. Niin. Mutta kyllä se voi olla semmosia... Mitä ne on? Niitä semmosia kalluppimiehiä, kun nehän tekee niitä kaiken maailman tutkimuksia. Niin, jos se on joku kalluppi tääkin. Semmosia tilastoja. Saikos muuta noin pernas ylös?
No sai. Joo. Sai. Ei ne ollut hullumiakaan. Itse asiassa. Niin, ei sillä lailla tullut, kun menneen suvella tuli kyllä. Anteeksi. Tota, kun haiskelen sitä pullaa, meinaan, että mihkähän se on Leena pullansa pistänyt. No ei sitä kummiskaan täällä ole. Ei, tietenkään. Meinaan, kun kysy vaan. Kuokkapeliksen on. Haiskelin pullaa, että jaa, sä tuokki. Kyllähän mä laitan. No, joko se nyt kiehu? Joo, kyllä tää on. Mitä se jättinen tehdään? Mitä sanoo siitä? Ai. Mihinkäs se Antti ja vieras on mennyt? Ne on tuolla kammarissa. Ai ihan kahdestaan? Niin. Sanoko se, mitä asiaa sillä on? Ei. Ei se meilläkään sanonut. Sitä on nyt nykymaailmassa niin monenlaista kulkijaa sanoo. On vaan monenlaista helppoheikkiä matkassa. Niin on politiikassa, kun sanoo muussakin. Niin, kun ei vaan olisi ihan niitä sielunvihollisen juoksupoikia. Ei. No niin, hirvistele sinä siellä vaan, mutta kyllä sitä on noin nykyjänsä silläkin alalla edustajansa. Sitä sentään yritetään tota raamattuakin selittää niin monella lailla, mutta yksi on vaan varma ja vakaa. Niin, että pattuulee sinäkin huomenna ehtoilla vaan kuulee. No niin, olkaa hyvä. Seikko. Sitten ottaa. Juupa nyt sitten, kun oot kerran keittänyt. Niin, että siellähän teidän piti olla sota-aikana. Joo, kyllä, kyllä. Kyllä, meidän porukka oli Miehikkälässä siihen aikaan. Se oli sitä välirauha-aikaa. Ei siellä silloin enää tapeltu, kunhan oltiin. Vuosalmet ja uudet kirkot, ne on tuttuja. On. Kerätkös sä tietoja semmoseen rintamamieskirjaan? En mä tilaa sitä. Ei. Johan mä sanoin, me oot tullut mitään myymään. Anteeksi nyt vaan, että täytyy kysellä, ettei tuu erehdystä. Senku. Et kai sä rintamakaverit on meinaa mulle. Mä oon syntynytkin vasta 45. No niin, sitähän mäkin. No mikäs se sun asia sitten oikein on? Niin. Jos mä sen nyt sanon, niin... Terveisiä vaan mun äidiltä. Ja äidiltäs. Ja taidankos tuntee? Niin mikä se sun nimes oli? Kalajoki. Jouni Kalajoki. Kalajoki. En tunne sen nimistä naisihmistä. Oliskos Kiurun nimi tutumpi? Kiuru? En tunne. Sun äites vai? Niin. No mikä se etunimi oli? Maija. Maija. Oikeammin Maria. Maija Kiuru. En tunne sen nimistä lintua. Tyttö nimeltään Kiuru. Jaha, onko se täältä päin kotoisin? Ei. Miehikkälästä. Jaha. Kas kun en taida tuntee. No sehän oli vaan semmonen pikavisiitti siellä silloin. Jos olisi täältä päin, niin ehkä tuntisin, kun on niinku tutumpia täkäläiset. Äiti käski sanoa terveisiä Antti Rintamäelle. Kiitos. Ei sehän se mun nimeni oo. Olikos muuta meidän oikea asiaa? Äiti käski sanoa isälle terveisiä. Ja niin, nyt samalla reissulla kuin mullakin vai? Tässä samallahan ne nyt tuli. Tää? Niin, että... Nyt samalla? Terve vaan, isäukko. Älä nyt helvetissä. Sattuuhan sitä. Tarkoitatko sä, että mä... Juu. Toi on nyt niin helvetin suuri vale, ettei vale enää sen suuremmaksi voi tulla. Niin, äiti nyt kumminkin vaan väittää, kun se meni naimisiin sen Kalajoen kanssa, niin että mä olin vähän alta vuoden vanha ja hyvä mies se Kalajoki olikin. Muakin piti ihan kuin
ihan kuin omana poikanaan kasvatti. Ja sitten kun isä kuoli, niin taikka isä puoli kuoli, niin äiti sen jälkeen vasta mulle kertoi, että mun oikea isäni onkin Antti Rintamäki. Mä sitten alkoi kiinnostaa nähdä, että kun se mun oikea isäni on, ja kyselin vähän viranomaisilta, ja tässä pitäessä ei muuta samannimistä ole kuin te, ja täällähän te asutte jo sota-aikanakin, niin ainakin sanovat, että... Kyllä, kyllä, asun niin. No. Tässä sitten muuta kuin paiskataan kättä, isä Ukko. Ei paiskata, kakula. Ei jukolauta, ei paiskata. En minä ole tullut mitään vaatii. Vaikka se mitäs onkin, niin ihan rehdin ja kunnollisen miehen maineessa on. Ollut ja se rinta tai Kalajoki jättikin sen verran, että tässä tää hätää ei ole mitään hampaankolossa. Ei ole mulla eikä ole äidelläkään. Ja ei sulle mitään vaikeuksia tulisi, niin ei tarvitse puhua perheelle, mitä ei vaimollesikaan. Eikä niin kai sulla muita lapsiakin on. Muita vaan onkin. Poika ja likka. Ja semmonen Akan toisen tekemä. Niin, semmonen toisen tekemähän minäkin olen. Joo, mutta et mun. Mitäs tosta suutu? Kyllä vaan. Jaa, missä sen semmosen piti mukaan tapahtua? No, äidin kotona kai miehikkälessä. Ja siellä kun mä en hipsinyt yhtään missään, teltoilla makasin takapuoli homeessa. Mutta kun kaikki kumminkin sopii niin hyvin yhteen ja voi aloittaa semmoset satunnaiset kerrat nyt niin jää mieleen. Mutta mulla on tää monen kirja, onkos toi tuttu susta? Korporaali Antti Rintamäki, KPK. Se, joo, kyllä, kyllä. Tämä meidän kenttäpostikonttori on ja toi on meidän porukan numero. Mistä sä tän oot saanut? Äidiltä. No. Mitä no? No, kos paiskataan kättä, isä. Ei paiskata. Äläkä nimittele mua isäkses, kun mä en oo. Suutu kunnian hiljempaa meidän kesken. Kun ei mitään meidän kesken. Vai on tommonen soppa keitetty ääreen ja pojan kesken? Oli kai tarkoitus pistää rintamään Antti Liriin ja maksattaa sillä kaiken maailman ruokkomaksut. Mutta kun nyt sä ääreet, poika. Ei mua noin vaan höplästä veretä. Kuulkaas kaikki. No. Tämähän on kumma epeli, tää tässä näin. Taitaa olla ihan niitä tivolimiehiä, ainakin no. Silloin semmoset jutut. Mitä sä nyt, et sun kanssa sä nyt taas oot turhasta suuttunut ihan. Mitä sun on? Sä oot ihan sekasin, silmässä ei se oo päässyt. Kiitos kiinni. Mitä siellä nyt on tapahtunut sitten? Mitä te olette tulle puhunut? No. En mitään. Anteeks nyt vaan emäntä, että ihan näkemiin taikka hyvästä. Äläpäs mene vilunkin, Kalle, kun tää tässä väittää, että mä oon mukaan semmonen keinosiementäjä. Oikein semmonen siementäjä, ettei mun tarvitse olla edes mailla eikä halmeilla kuin penskoja sikiä. Oleks se? Väittää, että mä oon mukaan ollut sen äären kanssa semmosissa. Siunakko. Oleks sä sitten? No ei! No niin, semmoista se on tää syntinen maailma. Ei tiedä poika isästään eikä isä pojastaan. Mutta pankaas muista ja mun sanoneen, että Herran päivä tulee niinku varraa syöllä. Tessalonikkilaiskirjeen 5. ja 6. ajassa sanoo sillain. Älä nyt höpötä niitä raamatun lauseitas. No onks siitä sitten jotakin näyttöä oikein olemassa? Äidin sana ja äidin saamat kirjeet ja... Tässä on yks siinä on. Äänes nyt. Äidin saa. Korporaali Antti Rintamäki, KPK. Vastaanottaja neiti Maija Kiuru, Miehikkälä, PT. No selvähän tää on kuin mikä. Tarkoitatko sä, että mä mukaan oon? No kirje kumminkin on. Jumalauta, nyt ne kaikki tulee silmille. Ja tekemättömiä tekosia, kun mä en tunnusta. Jumalauta, ennen mä menen vaikka hirveen. Antti! Antti, tuu selvittää. Ei sun kanssa pöllö vaan tee itselleen mitään. Menkääs miehen perässä kattoo, mitkä se meni. Ei se mitään itselleen tee. Tota se aina uhkaa, kun se suuttuu. Menkää te Niemen isältä kumminkin puhuu sille. Jos se tunnustaisi tekosensa, meinaan, että tulisi synnin tuntoon. Juu, minä lähden tästä. Ja yritetään puhua veljelle. Kääntymys on tehtävä ja parannus. Sitten